Morjens. Kirjoitin kirjan ja tässä videossa kerron vähän, minkälainen teos tuo kirja on, miksi se on olemassa ja minkälaisia juttuja siinä on. Ja kuka siitä voisi olla ehkä kiinnostunut. Jos on kiinnostunut eräilystä ja miettii, minkälaisilla vehkeillä ja minne pitäisi mennä, niin tämän kirjan lukemisella ei ainakaan mene metsään. Tai itse asiassa juuri sinne todennäköisesti joutuukin. Olen tässä viimeisen muutaman vuoden aikana lisääntynyt muutaman lapsen verran ja huomasin, että omassa eräilyssä on tapahtunut pieni muutos. Nuotion sytyttelyt on vaihtunut vaipan vaihtoon ja tuossa kun pientä poikaani nukutin aina iltaisin, niin siinä oli tunti aika miettiä pimeässä omia tekosia ja jossain vaiheessa keksin sitten, että otan läppärin mukaan sinne huoneeseen ja avasin läppärin aina peiton alle ja rupesin kirjoittelemaan ja sitten lajittelemaan vanhoja valokuvia. Jossain vaiheessa poika oli jo 1,5-vuotias ja huomasin, että mulla oli aika paljon kaikennäköistä materiaalia, mistä voisi olla iloa jollekin muullekin. Ja niin oli sitten tämä kirja syntynyt. Kirja on karkeasti jaettu kahteen osaan. Toinen puoli on erilaista retkeilyvälineistä, jopa semmoisista vähän vähemmän Suomessa käytetystä, kuten backrafteista ja titanikamenoista ja puuhun ripustettavista teltoista ja niin poispäin. Ja toinen puoli on sitten paikkatietoutta. Tässä on tosi paljon erilaisia kansallispuistoja ja sitten tietysti olen omia pulkoja pitkin kulkenut suurimman osan reissusta, niin myös niistä omista poluista on paljon juttua. Olen itse liikkunut luonnossa yli 30 vuotta ja olen jo omasta mielestäni nähnyt kaikki kannot ja kivet. Sen takia olen myös etsinyt välillä muita tapoja liikkua. Siksi tässä kirjassa on myös juttuja vähemmän tunnetusta retkeilumuodosta. Vielä se vaatii hieman pippuria. Kirjassa on myös omat osuutensa retkiruualle, energian kulutuksesta vaelluksella ja niin edelleen. Kirjassa on esimerkiksi lista ruuista, mitä tarvitsee viikon vaelluksella, ja toisena listana on, minkälaista ruokaa voi ottaa syksyiselle viikonloppureissulle. Näiden listojen lisäksi kirjasta löytyy myös varustelista grammanviilaajille sekä niille, joita grammat ei haittaa. Jos varusteiden keventäminen kiinnostaa, niin näistä listoista näkee, minkä verran säästää painoa mistäkin välineestä. Kirjasta löytyy juttuja erilaisista paikoista, missä olen käynyt. Retkipaikkoja tässä on Helsingistä Norjan Finnmarkkiin. Kansallispuistoista on lukunsa muun muassa Koloveden ja Linnansaaren kansallispuistoista. Kumpikin kansallispuisto on erinomainen vesitse liikkuvalle. Oli kulkuvälineenä kajakki, kumivene tai vaikkapa suplauto. Näiden kansallispuistojen kalliot ovat erittäin upeita ja näkemisen arvoisia. Etelä-Suomen kohteesta kirjassa on luku Helsingistä ja tietysti Nuuksiosta, Sipoonkorvesta ja Teijon kansallispuistosta. Jokainen näistä kansallispuistosta on omalla tavalla hieno ja niihin on erittäin helppo mennä. Pohjoisen kansallispuistosta on mukana Karhunkierrokset sekä Koro-Oman kansallispuisto. Kirjassa on mukana myös tietysti Lapin isot erämaat, jotka ovat itselle erityisen rakkaita. Eli oma lukunsa löytyy Vätsärin erämaasta, jonne olen tehnyt useamminkin reissun. Sitten tietysti Kaldoven erämaasta löytyy juttua, muun muassa Inarin polusta ja Sevetti Pulmankireitistä ja tietysti vähän omista polusta, joita olen sinne tehnyt. Käsivarren erämaa on tietysti mukana ja siitä löytyy oma lukunsa. Näiden retkipaikkojen lisäksi olen tehnyt useita reissuja omia polkuja pitkin. Omien polkujen tallaaminen on siitä mukavaa, että se avartaa retkelyä eikä tarvitse tyytyä samoihin kohteisiin, joissa kaikki muut liikkuvat.
Sen takia kirjassa on juttuja myös Norjasta ja Finnmarkin erämaasta sekä Ruotsin tunturialueesta. Olen tehnyt naapurimaiden erämaihin useita vaelluksia ja kirjassa on vinkkejä siihen, miten ja mistä voi lähteä liikkeelle, jos haluaa päästä näihin kohteisiin. Eli kirjassa on juttuja erilaisista retkilupauksista todella laajalla säteellä. Mielestäni tämä kirja sopii suurimmalle osalle retkeilijöistä. Tässä on todella monipuolisesti erilaisista retkitavoista ja paikoista. Uskon, että tästä on iloa monen tasoiselle retkeilijälle. Mä oon itse semmoinen, että mä tykkään testailla erilaisia laitteita ja liikkua mahdollisimman monipuolisesti, niin sen takia tässäkin kirjassa on erittäin monipuolisesti kaikennäköisiä juttuja ja erilaisia retkipaikkoja. Mä oon tehnyt gramman viilausreissuja, olen valtanut 10 kilon rinkalla suunnilleen ja sitten on joskus ollut yli 40 kilonkin painoa mukana, eli kaikki on tullut koettua rinkan kanssa. Paljon on hikeä väännetty tuolla tuntureilla, että on tämä kirja saatu tehtyä. Kirja tulee myyntiin suurimpaan osaan paikkoihin, missä myydään eräkirjoja. Eli jos kävelee Prisman kirjahyllyn ohi, niin kannattaa katsoa, että olisiko tämä kirja ilmestynyt sinnekin. Mutta tätä saa ainakin suomalaisesta kirjakaupasta ja Adlibriksestä. Ja kirjan on kustantanut semmoinen yritys kuin readme.fi. Kiitos heidän suuntaan hyvästä työstä kirjan taittamisen ja painamisen johdosta. Tällainen juttu tällä kertaa. Tästä tuli taas aika pitkä, mutta paljon oli asiaakin ja tosi paljon jäi asioita myöskin mainitsematta. Tässä kirjassa on paljon juttua. Jos tuntuu siltä, että tästä voisi olla teille iloa, niin kannattaa vilasta kaupassa sitä, miltä se näyttää. Eli kaikille, jotka kirjan ostaa, niin hyviä lukuhetkiä. Ja niille, jotka ei osta, niin kuitenkin kaikille tasapuolisesti hyviä retkisäitä. Menkää metsään, minäkin menen.